Helena Miikkulainen tässä Joensuusta, hei. Kokemustoiminta-asiaa. Joitakin vuosia sitten polveni turposi voimakkaasti. Löytyi borrelia-artriitti ja sain myös nivelreumadiagnoosin. Nivelreumaan on olemassa tehokkaat lääkkeet, niistä olen hyötynyt, toimintakykyni on säilynyt hyvänä. Olen päättänyt avoimesti puhua kokemuksistani, koska se voi hyödyttää muita. Voinhan elää mielekästä elämää ja tarttua näihin asioihin. Nyt olenkin kouluttautunut myös kokemustoimijaksi, koska haluan vaikuttaa näihin asioihin. Perheestämme löytyy itse asiassa myös toinen autoimmuunisairaus, nimittäin keliakia, joka vaatii tiukan gluteenittoman ruokavaliohoidon. Näitä molempia sairauksia yhdistää korkeat sairastamisen kustannukset. Näihin kiinnittäisin huomiota. Olen toiminut myös Reumaliiton vapaaehtoisena somelähettiläänä ja siinä yhteydessä oletkin saattanut jo törmätä blogikirjoituksiini Reumaliiton sosiaalisen median kanavissa tai Reumaliiton nettisivuilla, josta nämä blogikirjoitukset edelleen löytyvät. Kiitos ajastasi ja täältä tullaan kokemustoimijuus. Toivottavasti nähdään ja kuullaan. Hei hei!